Joo, on pikkasen enempi lunta kuin viimeksi tossa, kun eväitä syötiin. Tämä Kukkalan koski ja täällä ei ole turistisesonkin vain päällä. Ei ole jäät oikein lähtenyt vielä tuossa ja vähän niinku sateilee, tossa on linssi märkänä, mutta kaipa se tästä vielä paranee tämä säätila. Otaksu. Joo, tässä pysähyttiin ja laitetaan vähän lämmintä kuppia tuossa vaikka. Sitten, että katsotaan mikä on tilanne.